Tässä videossa mä näytän, kuinka mä itse käsittelen linnun riistalaukauksesta alkaen. Ihan ensimmäinen vaihe on tietysti se, että meidän pitää se lintu saada alas sieltä puusta, joten hypätään tässä vaiheessa metsään. Mene vaan, jatketaan. No niin, nyt on metsohaukku. Yritetäänpäs mennä tähän. Iso metto saatiin. Vai että? Opa hiljaa. Se oli niin upeasti pelattu, kun tämähän oli joikulla haukussa jo tossa 50 metriä lähempänä tai niinku tonnempana. Ja se kesti haukkua jonkun 5 minuuttia ja sitten se metto karkas, haukku karkas ja mä näin kun se tuli sieltä niin kuin minua kohti ja se tekikin U-käännöksen ja mä näin, että se kaartelee, niin tämä oli lentänyt siitä omalta lähtöpaikaltaan, tullut tänne, mutta ei se joikua osannut huijata, että joiku sai se sitten uuteen haukkuun. Joo, se on se ensimmäinen vaihe linnun leikkaamisen videosta, että ensiksi lintu pitää saada tonttiin ja mielellään sillä tavalla, että siinä lihat on vielä hyödyntämiskelpoiset. Yleensä minä pyrin sijoittamaan linnulla luodin tuohon kaulan tyvelle. Mutta sitten jos on tämmönen, niin kuin tämä tilanne oli aika äkkinäinen, että lintu heti näki minut, kun tulin siihen. Että samalla kun itse näin, niin mä tajusin, että lintu heti näki minut ja se rupesi käyttäytymään levottomasti siinä. En pystynyt sen takia zoomailemaan kyllä niin kuin
kovin paljon tarkemmin siihen. Näytti siltä, että se reagoi jokaiseen minun pieneenkin liikkeeseen, niin oli tosi haastavaa sitten niin kuin ihan hidastetulla liikkeellä ottaa tähtäys vaan siihen lintuun ja sitten niin kuin pyrin ampumaan aika ylös, mutta kuitenkin sen verran keskelle, että en riskeeraa sitten ohilaukausta. Ja minä tarviin tässä sitten joikun apua totta kai. Joiku on ansainnut tästä sitten niin kuin herkkupalat, kunhan sä et tungettele tähän liian lähelle, ei saa olla liian innokas. Otan tästä pikkusen näitä, tällä on näköjään vielä sulkasatoa tälleen vaiheessa, että nämä ei ole vielä kunnolla kasvanutkaan tästä, mutta näitä voi repiä pikkusen tästä. Mun mielestä tämä kannattaa tehdä käytännössä samalla tavalla kuin sorkkaeläimille, että katsotaan missä on rintalasta ja sitten rintalastan alapuolelta viiletään tää nahka ja varotaan, että ei revitä tuosta suolistoa rikki. Sitten tässä nyt on tää nahka poikki, tai siis nahka on viiletty auki ja siinä on sitten tää kalvo, mikä suojaa vielä nämä suolistot, niin sen kanssa voi olla, että mulla on tylsä puukko. Hyvä ruveta tekemään tämmöistä opetusvideoa näin tylsällä puukolla. Niin kun saa tän auki, nyt siinä on niin kuin nuo suolet ja ne on ehjät, koska mä oon sijoittanut ton laukauksen sillä tavalla tohon joiku jo tässä kärsimättömänä. Pointti mulla on siis tässä se, että suolistoa ei rikota missään vaiheessa. Jos mahdollista, niin ei ampuessa eikä myöhemminkään. Ja tosiaan nyt täällä on näitä, mistä joiku on kiinnostunut. Nämä kannattaa hyödyntää ihmisravinnoksi, jos ei muuten, niin siinä on maksa. Tuo oli maksa, sitten tässä on sydän. Ne on aika isoja itse asiassa. Nuo minä tonne nakkaan. Tää on osunut pikkusen tätä tonne keskelle, että tällä on vähäsen tätä sotkua täällä. Tässä on vähäsen tätä sotkua kyllä tullut. Keuhkot on tuolla selkärankaa tai niinku noita yläselkää, noita kylkiluita, selän kylkiluita vasten. Ja ne lähtee sieltä, kun kaapasee niin kuin tuolta sivusta käsin. Noin, siinä on ihan hyvät palkat. Joo, se on tältä on toi selkäpuoli. Toiselta puolelta taitaa keuhkot ollakin jo lentänyt. Sitten munuaiset linnulla, niitä nyt ei ole suolistuksen yhteydessä välttämätöntä poistaa, mutta ne on tässä niin kuin näitä niin kuin käytännössä lantion seudulla siinä niin kuin selkäpuolella. Kyllä joikulle nämäkin kelpaa. Joiku, otatko tästä? Ota, kato. Ota, siinä on. Ne on ne munuaiset. Joo. Ja sitten lopuksi voi piton, mulla on nyt käsilikainen, mutta tässä on siis vielä kiinni tää peräsuoli menee tuohon peräaukkoon, no niin sen voi leikata tästä pois. Silleen se on hygieenisin, että ei sotke niitä samalla tavalla kuin sorkkaeläimillä kanssa, että ei sotketa noita suolia. Kivipiira on tässä ja täällä on vielä maksaa. Joku, kato, tässä on vielä maksaa. Otatko tästä kuule? Maksaa, joo, noin. Ja sitten kivipiiran, joku osaa sen kivipiiran repiä. Toltapaa se näyttää nyt, tuolla on vähän noita keuhkonpalasia. Mä teen yleensä silleen niinku ton noin niinku tossa jo näytin ja sitten vähän ravistelee täältä näin niitä, niin sieltä ne lähtee ja tämän voi laittaa sitten riippumaan sillä tavalla, että siitä vähän vielä ne veret valluu pois. Nyt on metästyksen jälkeen saavuttu tänne eräkämpälle ja katsotaan tässä, että kuinka tää leikataan luuttomaksi. Monillahan on tapana, että lintu käsitellään sillä tavalla niin kuin nyletään tai blokataan, eli nypitään höyhenet ja siitä voidaan sitten
keitellä eri osista. Niin kuin esimerkiksi siihen tyyliin, miten meillä Joulumetso-videossa Itä-Lapin kuntayhtymän pohluhankkeen videossa tehtiin, että siinä on ne lihat ja rankat, niistä keitetään liemi. Mutta itselläni on tapana, että kaikista mä en aina tee sitä liemen keittämistä, vaan mä leikkaan lihat ihan vaan luuttomina talteen ja hyödynnän eri osat eri tavoin. Terävä veitsi. Mulla on tässä tämmönen Victorinoxin filerausveitsi, ei se pisin mahdollinen malli. Tavallinen puukko myös toimii ihan hyvin ja mulla on itsellä tapana käyttää viiltosuojakäsineitä. Lähdetään liikkeelle tästä. Ihan ensimmäisenä avataan tältä nahka, tästä rintalihat esiin. Tämä on pikkusen saanut tänne näköjään osuman silleen, että tämä toinen jalka meille jääpi pikkusen niin kuin huonolle hyödyntämiselle ja sitten se luoti on tullut ulos tuolta niin kuin kuvun kautta. Että nämä haava-alueet minulla on tapana leikata yleensä sitten niin kuin aika tarkkaan pois, mutta otetaan näitä esille tästä vähän näitä koipireisiä ja avataan tätä rintafileitä. Me voitaisiin ekana ottaa nämä reisilihat tästä talteen. Mulla on itsellä tapana nämä katkaista tästä nilkasta nämä jalat. Se jalka lähtee sillä tavalla tuosta, kun ihan vaan nilkasta käännetään tänne suoraan taaksepäin ja sitten nuo jänteet pistetään poikki veitsellä. Nämä itse asiassa mä kerään tuolta ukkometsolta aina talteen. Sitten siltä lähtee, voi nylkeä tän pois. Mulla pitäisi olla tässä joku roskapussi melkein, mihinkä noita ottaa, mutta nyt otan tuohon. Ja tän nahkan voi nylkeä tonne, että ton koko lonkan esille. Ja sitten taivutetaan tästä vaan tätä lantiota. Avataan niin, että se rusahtaa tuosta toi lonkkaluusta toi reisi. Sitten mä pidän sitä tolla tavalla niin kuin avattuna ja täältä tän reisilihaksen reunoja myöten leikkelen irti. Ja tosta nivelen kohdalta katsotaan nuo kiinnityskohdat. Ja tässä on aika hyvän kokoinen liha on tossa niin kuin onko tuo lonkan koukistaja vai reisilihas vai mikä, en mä tiedä näiden ihan nimiä, mutta sitä kun vähäsen tosta tolleen leikkaa, niin sitten se lähtee vetämällä irti. Eli se on ihan tuolla tavalla. Ja metsossa on aika sitkeät nuo nilkkajänteet, mutta reisilihat on erittäin hyvät ja sitten pohjelihasten nuo yläosat minun mielestä ne kannattaa hyödyntää. Reisiluusta tämä liha irrotetaan ihan tuolla tavalla luun reunaa myöten. Ja kun luun reunaa myöten sen vähän niin kuin venyttää tonne, niin sitten sitä voi vetästä vaikka veitsellä läpi. Saapi tällä tavalla sen kokonaan talteen. Sitten mä leikkaan tästä ihan rohkeasti poikki pohjeluun yläosasta. Että mä otan tähän samaan pakettiin niin kuin tämän pohjelihaksen yläosat, jossa siinä ei ole niin paljon sitä jännettä. Ja sitten sen voi vetästä tuosta vaan poikki. Eli tässä nyt on hyvä palainen reisilihakset ja samassa yhteydessä on se pohjelihaksen yläosa. Lasketaan se tuonne syrjään. Mä otan tästä nilkan, mikä tää on tää polven alapuolelta otan myöskin sitten ton yläosan talteen, niin siinä ei ole semmosia
jänteitä samoin kuin sitten tänne mitä nilkkaan jää näitä, niin nämä minä leikkelen sitten yleensä kissalle, koska siinä on niin paljon semmoista tiukkaa jännettä. Ja sen jälkeen otetaan toi rintalihas irti. Rintalihas kannattaa aloittaa irrottamaan tästä rintalastasta siten, että veitsellä kevyesti taivuttaa tätä veistä ja viiltää tuota rintalastaa vasten. Ja sitten se vaan käännetään veitsi kanssa toisinpäin ja sitä painaa sitä kevyesti sitä vasten, että saat on tarkasti otettua siitä talteen. Ja sitten vaan täältä leikellään tätä lihaksen reunoja pitkin. Saadaan se kokonaan irrotettua. Tuosta autetaan vähän veitsellä. Noin. Ja tässä tapauksessa tosiaan kun on tuo lihas saanut osuman tuonne yläosaan, niin mä siitä leikkaan nuo vaurioituneet kohdat reilusti pois. Mutta tämä on tässä vaiheessa ihan hyvä. Otetaan seuraavaksi tuo rintalihaksen vastalihas, eli mikähän se on nimeltään tuo, joka tulee tonne ihmisellä tuolla niin kuin lapaluun. Ihmiselläkin niin kuin vastaava lihas on tuolla lapaluun seudulla, mutta se on vähän jännä irrottaa. Se tosiaan tuolta mä avasin tätä vähän, venytin auki ja sitten mä tästä näitä pari tuommoista jännettä leikkaan poikki ja peukalolla kun tunnustelee, niin siellä tuntuu tässä tämän lihaksen tuolla takareunassa niin kuin se lapaluu, niin sen voi siitä viiltää irti, eli sitä lapaluuta vasten ohjataan veitsi ja voi vetää tänne ihan ylös kainaloon asti, niin tämän saa sillä tavalla irrotettua. Taas autetaan vähän sen veitsellä. Noin, niin siitä tuli tämmönen oikein kaunis hyvä pala. Nämä reisilihat ja nämä muut tämmöiset pienet palat mä laitan niin kuin omaan laariin ja sitten rintalihat omaan laariin. Metsolta minä otan myöskin sitten näitä siipilihoja talteen. Availen vähän sen tuosta nahkaa, että saadaan niitä esiin. Ja tässä siivessä on näitä, montakos lihasta tässä onkaan? Onkohan siinä 3 lihasta, joista yksi on täällä niin kuin mä venyttelen tätä ihan tälleen reilusti peukalolla ja nappasen sen sitten tuolta kyynärtaipeen kohdasta poikki. Sitten venyttelen tänne ja otan tuolta kiinnityskohdasta poikki, niin siitä tuli tommonen nätti, ihan mukavan kokoinen lihapala sekin. Tää toinen siiven lihas, niin tää on kiinni tuossa siiven luussa. Tästä pitää vähän sen tuosta auttaa veitsellä luuta vasten. Katsotaan miten se irtoaa täältä sitten olkapäästä. Noin. Ja sitten siellä on se 3. lihas vielä tuolla toisella puolella.
sormella voi tolleen venytellä sitä lihasta sieltä esille. Ja sitten vaan sieltä veitsellä autetaan se poikki ja tuosta olkapään nivelestä myös sitten pitää se irrottaa. Ja tähän solisluun yhteyteen, no tässä on luoti vähän näitä vaurioittanut, mutta solisluun yhteydessä on kans muutama tommonen hyvä lihapala, mitkä ainakin ukkometsolta ne kannattaa ottaa talteen, koska niissä on, tässä nyt on luunsiru ja yleensä jos ampumatilanne on semmonen rauhallinen ja vakaa, niin silloin mä pyrin sijoittamaan sen luodin niin, että kun se luoti tulee jonnekin tänne olkapään tai kaulan tyven tienoille, niin silloin kaikki nämä tämmöiset pienetkin lihakset, niin ne säilyy hyödyntämiskelpoisina. Tästä on kyllä, tämä on niin paljon kyllä vaurioitunut, tästä on siis suolistosta tänne levinnyt kaikkea saastaa, että tästä voi olla turha kyllä sotkea tätä ruokaa. Katsotaanpas, otetaan se myöskin kuitenkin irti. Ja reisiluu on pirstoutunut tuohon noin ja tää on kyllä aika lailla menetetty osa. Kaikki tommoset kohdat, missä on pahasti tummunut jos siinä on yhteys suolistoon niistä haavakanavista, niin ne kannattaa kyllä leikata suosiolla pois. Ja sitten mitä siitä jää jäljelle, niin sitä voi vaikka nuuhkasta. Niin kuin tässä tapauksessa tämä on hyvän tuoksunen, niin se saadaan tosta vielä kuitenkin myöskin lihaa hyödynnettyä. Mä autan täältä rintalastan yläpuolelta tätä vähän sen irti ja sitten vedetään tuosta samalla tavalla kuin toiseltakin puolelta, että painetaan kevyesti tätä rintalastaa vasten veistä, että saadaan tarkasti ohjattua veitsi siitä. Nämä on parhaita osia kyllä nämä täällä rintalastaa vasten olevat rintalihan tummat osat. Ne on niin herkullisia, että minä yleensä niitä aina jonkun verran syön myöskin raakana. Ihan pelkkää suolaa vaan siihen. Tai sitten ne sopii myöskin kylmäsavustukseen oikein hyvin. Tuossa on tuo solisluu pirstoutunut aika paljon, mutta ei sieltä ole levinnyt tänne mitään semmoista, että nämä menis sen takia sitten niinku haaskaukseen. Että oikein hyvin on tässä nuo tärkeimmät lihat kyllä säilynyt, vaikka se laukaus oli vähän semmoinen kiireinen, että piti ottaa tuohon aika keskelle. Tässä oikein hyvä rintaliha. Tästä kans pitää pikkusen täältä leikata, missä on tätä tämmöistä suolistosta tullutta tätä tummumaa. Niin leikataan se vaan pois, että voidaan sitten luottaa, että kaikki meidän nämä lihat, mitä meillä on tallessa, niin ne on sitten niin kuin täysin priimaa. Me voitaisiin seuraavaksi katsoa tässä tuo rintalihaksen käsittely vielä. Eli rintalihaksessahan on tämä vaaleampi osa, se on tuo, mikä se on, pieni rintalihas, se on se
voidaan sanoa linnun sisäfileeksi, eli linnun sisempi rintalihas, niin se on tuo vaaleampi lihas ja sitten on tummempi on se iso rintalihas. Tässä on vielä tuolla luu, koska se oli tosiaan särkynyt sieltä, niin leikellään se solisluu tuolta poikki. Vai onko tuo sitä toivomusluuta? Noin. Sekin menee tuohon kissan osastoon, eli tuohon noin. Eli näin lähtee tää vaaleampi erilleen. Tuo on semmonen aavistuksen ehkä miedomman makuinen, erittäin hyvä osa. Rintalihaksesta kannattaa irrottaa tuo kalvo tuolta välistä pois. Mä otan tosta vielä ton verisuonen nappasen ensiksi. Joo, otetaan tuosta rintalihaksesta seuraavaksi tuo kalvo pois. Elikkä se on semmonen, mikä rintalihaksesta tekee vähän sitkeän oloisen, niin se kannattaa ottaa pois. Eli veitsellä ihan vaan autetaan tätä kalvoa vasten. Ei paineta liian kovasti, varsinkin jos on terävä veitsi, niin terävä veitsi on tässä kyllä hyvä. Kun kevyesti painaa, niin sen saa irtoamaan tuosta kalvosta kätevästi pois. Noin, nyt se on niin kuin valtaosaksi tuosta jo irti. Tuo on vähän hankala ottaa sitten tuo alempi osa tuosta noin, niin sen jostain kohti sitä vaan vettää niin kuin poikki. Tämä on se minun mielestä paras osa rintalihasta, jota syön itse usein myöskin raakana. Ihan vaan ohut siivu siitä ja leivän päälle esimerkiksi. Toki pikkusen suolaa siihen. Sitten tämä kalvon alapuolelta varovasti, kun kuljettaa tuon veitsen, niin tätä nyt ei ole pakko ihan 100% saada kokonaan pois, mutta kun siitä saa suurimman osan pois, niin se jo vähentää paljon sitä sitkeyden tunnetta. Noin, ja siinä ei tullut paljon lihaa hävikkiä. Otetaan tuosta vielä nuo pienet suirut. Ja tämä rintalihas on hyvä valmistaa ihan esimerkiksi vaikka pihvinä. Että se on semmoinen hyvä murea liha, kun ei liian kypsäksi sitä valmista. Toki sitten jos haluaa valmistaa kunnolla kypsäksi, niin silloin on hyvä sitä hauduttaa pitkään, että se sitten on varmasti niin kuin ylikypsä sillä tavalla murea. Näistä muista lihoista tekee just vaikka käristysruokkaa tai sitten vaikkapa palapaistia. Kaulat minä joskus olen leikellyt erikseen myöskin ja sitten kerralla keitellyt niistä ruokaa ja hankala tämä pää tuosta. Noin se menee oikeastaan parhaiten. Noin, siitä otetaan vielä kissojen satsiin. Ja saatiin metso leikattua. Sitten mä yleensä laittelen nämä omiin pakastuspusseihin ja merkkaan sen käyttötarkoituksen mukaan sen mukaisesti, että mitä niistä voi tehdä. Että tämmöiset, mitkä on ihan priimaa rintafilettä ilman vauriota, niin nämä merkkaan metso pihvi, tai jos se on ihan tuommoista niin kuin tää sisemmät rintafileen osat, nämä mikä on tätä tummaa, mikä siinä kun otettiin se kalvo siitä pois, niin näihin mä merkkaan aina, että kylmäsavu. Se merkkaa mulle sitä, että tää on niin kuin sitä semmoista parasta priimaa kylmäsavustukseen kelpaavaa. Kyllä nämäkin kelpaa kylmäsavustukseen nämä isot rintafileet, niin ne
Jos mä oon merkannut näitä pihvi, niin silloin mä tiedän, että niitä voi kans käyttää, mutta mä tiedän kuitenkin, se on mulle semmoinen oma, että ne on sitä isompaa rintalihasta. Sitten mä otan tosiaan nämä kaikki muut lihakset, mitkä ei ole rintalihasta. Tässä tapauksessa tosiaan toisesta reisilihaksesta meni pikkusen hukkaan sen takia, koska se oli suolistosta oli tullut niitä mössöjä siihen. Niin nämä mä merkkaan aina, että metsopaisti ja niin sitten, tai käristys. Jomminkumminen, niin sitten tiedän, että siitä voi valmistaa. Ja tää on semmonen niinku tapa, miten mä itse olen tän oppinut tekemään, että mun periaate kaiken riistan hyödyntämisessä on ollut se, että otetaan nahka pois, katsotaan missä sillä on lihaksia ja sitten lihasten reunoja myöten leikellään lihakset talteen. Ja toki sitten tietysti tämä, että mitä osia ne on, niin se vaikuttaa siihen hyödyntämiseen. Ja tämä video haluttiin tehdä Itä-Lapin kuntayhtymän Pohjoisen luonnonantimien perinteinen käyttö hankkeessa sen takia, että opetetaan tätä parempaa linnun hyödyntämistä, että ei pelkästään oteta niitä täkkäfileitä, vaan voidaan hyödyntää muutakin osaa tästä kanalinnusta. Niin kuin tässä tapauksessakin, vaikka tuo toinen reisilihas oli vähän vaurioitunut, että siitä meni vähän hukkaan, niin noin 1/3 lisää saatiin kuitenkin metsosta lihaa hyödynnettyä. Sen varmasti niin kuin monesta muusta paikkaa löydättekin, että miten lintu, että käsitellään, että tehdään siitä rangasta myöskin keitinliemi. Sitä suosittelen myöskin, mutta tiedän sen, että nykypäivänä iso osa metsästäjistä ei kaikista linnuista halua sitä tehdä, niin tässä yksi tämmöinen tapa.